Nyt ollaan Kari Mänttärin työhuoneella, jossa on hyvin pieniä veistoksia. Ja tässä näette tekijän itse. Jos katsotaan näitä sun teoksia täällä mitä nyt nostelit esille, niin voisi sanoa, että huomattavan paljon tätä aihepiiriäsi hallitsee pääkallo. Miten nämä pääkallot oikein tuli sun aiheeksi? No, se on vähän niin kuin monen sattuman kautta, että osittain niin ammatin kautta ja sitten osittain niin kuin isän kertoman mukaan, että isä on joskus veistänyt semmoisen pähkinäpuusta semmoisen pääkallon tuolla Tourulan kiväritehtaalla. Ja, että se jäi sitten vaan elämään mun mieleen ja niin kuin sitä kautta sitten pikkuhiljaa tavallaan kokeilin noita kallojuttuja sille, että tein puukkoja, niin sitten jäi noita ylimääräisiä hirven sarven kappaleita, niin sitten rupesin niistä niinku veistelemään noita. Ja sitten tuntui, että tuo kalloaihe muutenkin, niin se uppoo ihmisiin, että silleen tekee niistä vähän tommosia ilmeikkäitä sun muita. Eli kerrotaan nyt, että sä oot tehnyt pitkään työtäsi obduktioteknikkona tuolla Tampereen yliopistollisessa sairaalassa oikeuslääketieteellisellä puolella. Ja mä näytän nyt samalla näitä sun veistämiä pienen pieniä kalloja. Niin ei sitä oikein voi välttää sitä ajatusta, etteikö se työ sinällään olisi jotenkin vaikuttanut tähän sun tekemiseesi ja näihin aihevalintoihin. No kyllä se vaikuttaa aika paljonkin, että sen verran tullut noita pääkalloja pyöriteltyä, että tavallaan on se niin kuin tietynlainen anatomian tuntemus siinä, että kyllähän tuo ruumiavauskin on käsityöammatti, niin tavallaan sitten tämmöinen silmä-käsikoordinaatio sitten kehittyy siinäkin ja sitten tavallaan tässä omien harrastusten parissa niin vielä niin kuin entisestään, että silleen kyllä on siinä. Maallikosta se tuntuu pikkusen kylmäävältä toi sun aihemaailmasi, mutta miten sä 15 vuotta kaiken kaikkiaan tuota työtäsi tehnyt, niin miten sä oot itse siihen tottunut? No tietysti se alku oli, ensimmäinen kuukausi oli varmaan semmoinen, että sitä aika paljon mietti niitä juttuja ja tavallaan, että pystyykö tekemään sitä ja sama niin kuin, että se on niin usko, kuolema ja uskonto on niin lähellä toisiaan niin tavallaan, että sit kun itse on ateisti, niin joutui tekemään niin kuin semmoista pesäjakoa siinä, niin kuin, että miten niin kuin itse suhtautuu siihen ja miten niin kuin tavallaan sit niin kuin vainajien omaiset ja kaikki, että joutui semmoisia niin kuin selkeitä eroja tekee itselleen ja niin kuin tavallaan ammatillisesti kasvamaan, että sieltä se sitten pikkuhiljaa niin kuin selkeni niin kuin tavallaan se, että pystyy tekemään niitä juttuja. Että, ja tietysti aikaisempi ammatti niin kuin lääkintävahtimestarina leikkaussalissa ja ambulanssissa, niin silläkin oma niin kuin tavallaan se, että on nähnyt sit sielläkin aika rajujakin juttuja. Että sitten niin kuin tämä taide palvelee niin kuin tavallaan sitä briefauspuolta, että sit kun tekee näitä käsitöitä, niin sitä pystyy niin kuin täysin uppoutumaan näihin ja sitten no, aihealueet voisit olla töistäkin, niin kuin pääkallot ja tämmöiset. Niin kuin moni sanoo, että taiteen tekeminen on jotain sellaista, jos on muussa työelämässä, että pääsee siitä työstä irti, mutta jotenkin sun työs on ehkä ollut niin rankkaa, että ehkä sitä sitten tarvii vähän käsitellä vielä. Joo, että kyllä se jotenkin silleen tavalla, että vaikka mä niinku yleensä teen silleen, että mä lähden töistä, niin mä pistän oven kiinni ja ne työjutut jää sinne, mutta sitten tavallaan joku aihepiiri kumminkin silleen, että niinku ehkä, että sitten kun sitä tekee, niin pystyy siinä vähän sitten vielä sulattelemaan ja miettimään niitä juttuja, että kun se pääkallo on vaikka valmis, niin sitten se juttukin on käsitelty. Että silleen, ja ylipäänsä pääkallo
kaikki taiteilijat varmaan veistellyt pääkalloja tai maalannut, että siinä on jotain kiehtovaa niin kuin itsessään jo ja niissä muodoissa. Että. Ja tarkennetaan nyt sitten, että sun materiaalina on hirven sarvet, joita tässä näkyykin. Eli sä veistelet siitä. Tässä näkyy nyt kuvassa myös yksi tämmöinen vuolukivestä tehty koirahahmo, mutta esimerkiksi tämä kuksan korvassa oleva pääkallo, niin se on tehty myöskin hirven sarvesta. Mistä sä saat tämän materiaalisi? Mä saan pääasiassa niin semmoinen kaveri Keski-Suomesta, joka harrastaa metsästystä ja on noissa hirviporukoissa, niin siltä on niin kuin saanut. Ja sitten jonkun verran ihmiset, jos ne luonnossa liikkuu ja sieltä löytää, niin sit niiltä saanut. Ja silleen, sitä kautta, että ei ole tarvinnut kajota työpaikan materiaaleihin. Sä kerroit, että olet opintovapaalla tällä hetkellä ja aloittelemassa eräopaskoulutusta. Eli liikut paljon luonnossa ja sieltäkin sitten löytyy materiaalia. Mutta me ollaan nyt juteltu niin pitkään, että päästetään sut hommiin, mutta sä lupasit näyttää vielä vähän, että millainen tämä sun työtapa on, niin mennäänkö tuonne poran ääreen? Joo, mennään vaan. Eli mä vähän näytän tätä sun työhuonetta. Täällä on myös tämmöisiä naamioita ja joitakin maalauksia myös. Ja tässä sitten on... Eli kerro vähän, mitä sä teet. Joo, eli tästä nyt voi veistää tämmöisen pääkallon, miltä on tuo kalotti, eli tää päälaki poistettu. Eli tässä mä vaan lähden niinku tekemään sitä, että tuossa on niinku vähän silmän kuopat on niinku karkeasti veistetty tuohon niinku malliksi vaan. Ja sit tästä pikkuhiljaa niin rupeen poistelemaan tätä ylimääräistä luuta, että tuolta paljastuu, niin kun, että jos ajattelee, että tuohon tuli sieraimet tolle tasolle, niin sit tästä niin kun, tavallaan rupee tekemään yläleukaa. Leukaa esimerkiksi muotoilee sitä tuohon. Näin. Tästä joutuu ehkä ottaa vähän reilummin pois. Mitä nämä sun työvälineet on, nämä porat, joilla sä teet? No tässä on... Tää on tämmönen reemeli oma veistokärki. Mut sit tuolla aika paljon niinku käytä hammaslääkärin poranteria, mitkä on sit tämmöseen enemmän semmoseen pikkutarkkaan veistoon, niinku että jos jotain hampaita veistelee sun muuta, niin ne tulee niinku sit siitä, että tuolta Keski-Suomesta niin SA-kaupasta, onkohan ne Tikkakosken vanhoja armeija hammaslääkärin poria, niin paketti tolkulla ostin niitä sieltä ja ne on ihan hyvin palveluasioita, että luultahan niilläkin on veistelty tuolla niinku varusmiesten suista, niin tää niinku toimii hyvin siinäkin, että vähän tää on tämmöstä pölyistä hommaa, että yleensä mulla on hengityssuojaa, mutta että sais mun puheesta mitään selvää, jos mä semmosen laittaisin päälle, niin nyt tästä vähän niinku hahmottiin pikkuhiljaa, että tää on vähän silleen, että kun veistää tätä sarveen, niin sehän on tää muoto jo täällä sarven sisällä, että mä vaan kaivan sen ulos täältä. Ei ole semmoista valmista käsikirjoitusta tähän, että ihan niinku tunteella vaan, niin sieltä se rupee niinku paljastua pikkuhiljaa, että jätetään sut nyt veistelemään tänne ja kiitos Kari Mänttäri tästä haastattelusta. Kiitos.